No niin, kellokin näyttää olevan pykälässä, niin eiköhän me aloitella. Eli tervetuloa kaikille Vips Mobile Payn webinaariin meidän kahden yrityksen yhdistymisestä. Ja oikein mukava toivottaa teidät, kaikki kuuntelijat, katselijat, tervetulleeksi tähän meidän tapahtumaan. Ja tosiaankin minun nimeni on Merlin Halman, toimin täällä Helsingin toimistolla Vips Mobile Payllä Senior Key Account Managerina ja toimin yhteyshenkilönä useisiin meidän isoihin yritysasiakkaisiin. Ja tänään vähän tämmöisenä juontajan roolissa tässä webinaarissa. Ja tämä on nyt meidän ensimmäinen webinaari tällä niin sanotulla uudella kokoonpanolla. Ja tosiaankin jo ehkä vähän sana ensimmäinen kertoo siitä, että tulemme näitä myös järjestämään jatkossa lisää. Ja tänään meillä enemmän tämmöinen yleisesittelevä webinaari-osuus ja jatkossa sitten noissa jatko-osissa paneudutaan hitusen niin kuin tarkemmin sitten meidän tuotteisiin ja eri palveluihin vähän sitten ehkä niin kuin yksityiskohtaisemmin. Ja tosiaankin meillä on tallennus päällä, eli sitten jos joku asia siellä jää mietityttämään tai haluaa sitä sitten oikein kunnolla toistaa ja kerrata, niin se onnistuu sitten myöskin jälkikäteen ja myöskin sitten jos ei tänään päässyt osallistumaan ja meillä muutamia ilmoituksia tuli myöskin, että kiinnostavaa asiaa, mutta eivät linjoille päässyt, niin on mahdollista saada sitten tallenne myöskin jälkikäteen. Mutta joo, minä en itse asiassa ole se, joka tänään eniten puhuu. Sen voisin sanoa, että jos ihmettelette, että tuolta minun kuvakkeesta ei niin kuin Webexin mukaan tule ääntä, niin johtuu siitä, että ollaan päivän puhujan kanssa samassa huoneessa ja ajateltiin ihan audiovisuaalisena tietäjinä välttää ongelmia ja puhua yhden mikrofonin ja kaiuttimen kautta, niin se on helpompaa, mutta meillä tosiaankin meidän product manager Risto Hassinen täällä varsinaisena puhujana, niin ole hyvä, Risto. Kiitoksia Merlin. Ja tosiaan tervetuloa kaikille minunkin puolesta linjoille kuulemaan Vipsin ja MobilePayn yhdistymisestä. Ja niin kuin Merlin tuossa vähän alustikin, niin tässä on tarkoitus käydä nyt sitten taustoja läpi. Eli me ollaan saatu asiakkailta ja kumppaneilta tässä jo jonkun verran niin kysymyksiä siihen, että minkä takia nyt MobilePay yhdistyy Vipsin kanssa ja mitä käytännössä niin kuin on tulossa. Ja tähän nyt oli tarkoitus sitten pitää tämä meidän ensimmäinen seminaariaihe ja käsitellä sitä. Sen verran sanoin, että vaikka tämä ensimmäinen kalvo onkin näin suomen kielellä, niin esityskalvot on englanniksi, mutta käydään tämä tosiaan ihan suomeksi läpi. Ja tosiaan vielä sen verran tästä taustoista, niin olen tosiaan Hassisen Risto ja vastaan meillä aika monenkin tuotteen osalta niin tuotepäällikön roolissa nimenomaan tämän Suomen markkinan osalta sitten kehityksestä. Ja taustaa itsellä on 4 vuosikymmeneltä maksamisen parissa. Ja jos alkaa pikkuhiljaa tuntumaan siltä, että puheeni kuulostaa opettajamaiselta, niin sekin pitää paikkansa, koska olen ollut aikanaan luokan opettajana. Niin unohdetaan se ja mennään eteenpäin. No, ennen kuin vielä päästään ihan kunnolla vauhtiin, niin voisin sen sanoa taas, mitä ehkä unohdin, niin kysymyksiä jos löytyy, niin voitte tosiaan niitä esittää sitten tuonne Q&A-osioon, niin otetaan tuossa loppupuolella sitten niihin hyvät vastaukset, mutta tämä enempää en sua keskeytä, Risto. No niin, saa toki keskeyttää, jos puhun ihan pehmosia tässä. Mutta tosiaan hieman taustoista ja asioista, niin lähdetään tuonne historian varrelle. Eli tosiaan tuolla Norjan suunnalla toimii tämmöinen yritys kuin Vips, joka on itse asiassa norjalaisten pankkien omistama. Lähes 100 norjalaista pankkia toimii Vipsin taustalla. Ja siellä on tällä hetkellä tämän Vips-sovelluksen käyttäjiä 4,4 miljoonaa norjalaista. Ja tuossa viime vuonna niin tosiaan pyöritettiin yli 4,5 miljoonaa tapahtumaa 230 000 kaupassa ja verkkokaupassa ja 160 miljardia Norjan kruunua siirrettiin siellä. Tuo on tosiaan sovellus, joka toimii sitten iOS- ja Android-applikaatioiden päällä.
No mitä sitten MobilePay, niin MobilePayhän on Tanskassa ja Suomessa toimiva yritys. Ja ne on, voi sanoa, että suosituimmat mobiilimaksuvälineet, mobiilimaksulompakot näissä maissa. Meillä on yli 400 miljoonaa tapahtumaa ja yli 7 miljoonaa käyttäjää ollut. Tämä on täysin ilmasta kuluttajille käyttää, ja sen jälkeen sitten tietenkin kauppiaat maksavat pienen osuuden niin kuin maksupalkkioina. Ja tosiaan tuossa vuosia taaksepäin jo alkoi keskustelut näiden kahden yrityksen kanssa siitä, että mitä voitaisiin tehdä yhdessä, ja yhdistymiset on usein tämmöisiä pitkiä prosesseja, mutta tosiaan tähän aikaan viime vuonna niin saatiin vahvistus sitten EU:n kilpailuviranomaisilta, että kyllä nyt te voitte yhdistyä, ja siitä lähti sitten prosessi käyntiin. Ja käytännössä niin tuolla sitten tämän vuoden keväällä toukokuussa niin yritys virallisesti perustettiin, eli Vipps MobilePay. No, jotta päästään vähän tarkemmin siitä kiinni, että mitä tämä MobilePay täällä Suomessa sitten tekee ja toimii, niin hieman tämmöisiä lukuja. MobilePaylla täällä Suomessa on 2,5 miljoonaa käyttäjää, rekisteröitynyttä käyttäjää, ja tosiaan meillä käyttäjiä tulee käytännössä lähes 1000 joka päivä uutta. Ja se näyttää ihan vahvasti siltä, että tuo tahti on yhtä kiivasta tänä vuonna kuin viime vuonna, ja uskotaan vahvasti, että päästään pian tuon yli 3 miljoonan käyttäjän yli. Ja uusia kauppiaita koko ajan myöskin tulee meille lisää. Käyttö on aika vahvasti niin kuin jakautunut sillä tavalla, että tuolla niin kuin tapahtumia tehdään henkilöltä henkilölle siirtona, mutta se, mikä meillä kasvaa kaikista nopeiten, niin eri kauppiasympäristöissä, ravintoloissa, kaupoissa, verkkokaupassa, niin nämä yritystapahtumat kasvaa meillä voimakkaimmin, ja tosiaan tällä hetkellä noin 40% osuus tuosta lähes 100 miljoonasta tapahtumasta tähän mennessä. Meillä on Suomessa 53 000 maksupistettä, ja tapahtumia tosiaan euromääräisesti niin 3,5 miljardin euron edestä tänä vuonna jo siirretty. Ja se, mikä on tärkeää, kun mietitään niin kuin MobilePayta ja sitä niin kuin käyttäjiä, niin on käyttäjien aktiivisuus, ja tosiaan 2,2 miljoonaa suomalaista niin maksaa aktiivisesti MobilePaylla. No nyt sitten, kun yhdistyminen tosiaan on tapahtunut, niin tuolla toukokuussa sitten lähes 700 henkeä Suomesta, Norjasta, Tanskasta sekä Liettuasta niin on yhdistynyt saman yrityksen alle. Ja niin kuin usein tapahtuu, niin yrityksissähän on jo aina jonkunlaista kasvukipua, kun laitetaan yrityksiä yhteen. Mutta mitä, Merlin, olet mieltä, miten tämä yhdistyminen on mielestäsi mennyt noin niin kuin henkilökunnan kannalta? Minusta tämä yhteistyö on lähtenyt oikein hyvin käyntiin niin norjalaisten kanssa ja jatkunut myöskin tanskalaisten kanssa oikein hyvin. Tosi hyvä porukka on kasassa, jaetaan yhteiset tavoitteet ja näkemys tästä meidän Nordic Walletista. Ja erittäin mukava ollut myöskin se, että meidän uudessa yrityksessä niin jokainen saa oma äänensä kuuluviin ja arvostaa erinäköisiä mielipiteitä ja osataan myöskin niin kuin haastaa sitä alkuperäistä näkemystä tai ylintä johtoa tai näin, että ei tarvitse niin kuin pelätä omien mielipiteiden kanssa, tai on erittäin hyvä meininki ja porukka. Kyllä, on ihan täysin samaa mieltä Merlinin kanssa tuosta, ja tietenkin kun on yrityksillä tietynlainen tausta, mistä tullaan, niin se ehkä helpottaa myöskin tätä yhdistymistä, ja siitä sopivasti niin päästäänkin oikeastaan hieman tähän historiikkiin. Eli MobilePay tosiaan sai alkunsa tuolla Tanskassa, ja vuonna 2013, eli 10 vuotta on MobilePay ollut käytössä jo, ja se aloitti Tanskassa. Ja tämän jälkeen sitten MobilePay siirtyi myös Suomeen aika nopealla niin kuin siirtymällä, ja otettiin tänne sitten käyttöön myöskin. Ja silloin myös MobilePay aloitti kokeilemaan, että olisiko Norjassa mahdollisuutta, ja hetken aikaa siellä Norjassa myöskin MobilePay on toiminut.
Se, mikä sitten oli tuossa tärkeänä niin kuin etenemismallina, niin MobilePay on tehnyt paljon yhteistyötä pankkien kanssa ja aktiivisesti markkinoinut toimintaansa niin käyttäjille kuin sitten myöskin myöhemmin yritystoimintaan. Eli silloin kun MobilePay aloitti, niin se toimi ihan puhtaasti henkilölle rahansiirroissa, mutta sitten myöhemmin tuossa matkan varrella on otettu näitä yritystuotteita ja niitä kehitetään jatkuvasti. Ja niin kuin tuosta kaaresta näkyy, niin matkaan on tullut niin kuluttajatuotteita uusia kuin sitten myöskin tuotteita yrityksille. Ja jos me katsotaan vastaavaa kaarta sitten Norjan puolelta, niin ihan muutama vuosi myöhemmin niin Norjassa norjalaiset pankit totesi, että hetkonen, tällainen mobiilimaksaminen on aika tärkeä asia, me tarvitaan myöskin tuote. Ja 2015 tosiaan perustettiin yritys nimeltä Vipps, ja se on saavuttanut sitten tuolla toiminnassaan niin aika ison suosion. Eli niin kuin nähdään, niin lähes jokainen norjalainen, joka on tietyn iän jälkeen, eli käytännössä 13 vuotta vanhempi, niin taskussaan pitää sitten Vippsin sovellusta. Ja huomataan tuosta niin kuin historian kaaresta, että aika samantyyppisiä tuotteita Pohjoismaissa niin suomalaiset, norjalaiset kuin tanskalaisetkin haluaa käyttää. Eli siinä mielessä historiakaari on myös Vipsillä hyvin samankaltainen kuin on ollut MobilePaylla. No nyt sitten kun tämä yhdistyminen on tapahtunut, niin käytännössä meillä on pohjoismainen mobiililompakko, jossa on yli 11 miljoonaa käyttäjää, yli 400 000 kauppaa, maksupaikkaa, missä voidaan maksaa, ja yli miljardi tapahtumaa vuositasolla. Ja operoidaan tosiaan Oslossa nyt nykyisin pääkonttori, sitten Kööpenhamina, Aarhus Tanskassa, Helsingissä toimistoja sekä sitten meillä on myös kehitysyhtiö tuolla Liettuassa. Ja tosiaan noissa sinisillä näkyvissä alueissa, eli tuolla isolla vasemmassa laidassa näkyy Grönlanti ja pohjoisemmassa noita saaria myöskin, niin noilla alueilla pystyy sitten tosiaan MobilePay Vipsillä maksamaan. Ja tuossa herää tietysti pohjoismaisille asiakkaille usein tuo kysymys tuosta keskellä olevasta tummasta alueesta, eli sehän on tuo Ruotsi toki, niin kyllä vahvasti käydään suunnitelmia myöskin sitten siitä, että myös ruotsalaiset pääsevät sitten tähän meidän mobiililompakon pariin mukaan. Jos me katsotaan sitten tuotteita, miten niin kuin kuluttajat näkee Vipsin tuolla Norjassa ja miten MobilePay Tanskassa ja Suomessa käyttäytyy ja miten sitä arvioidaan, niin YouGov tekee tutkimuksia brändien osalta ja me nähdään, että Norjassa Vipps on brändeistä suosituin. Ja itse asiassa tuossa on niin kuin vuosi 2022, mutta tosiaan uusi tutkimus on tullut ja myös vuoden 2023 suosituin brändi Norjassa on tosiaan tämä Vipps, eli erittäin vahva tekijä. Monta tunnettua merkkiä jää Norjassa taakse. Sitten jos me katsotaan Tanskassa sama asia, niin MobilePay on siellä tunnetuin ja suosituin brändi. Ja täällä Suomessa ei olla ihan vielä siinä tilanteessa, että oltaisiin se suosituin, mutta ollaan paras kasvaja. Eli meidän osuus on sitten niin tosiaan noussut erittäin vahvasti. No mutta miten Risto nyt sitten, meillä on 2 näin vahvaa brändiä, niin mitenkäs näistä sitten valitaan, että minä me näytään sitten jatkossa? Joo, silloin kun on vahvat brändit, niin jokainen, joka miettii sitä, että mitä pitäisi valita, että vaihdetaanko sininen oranssiin tai toisinpäin. Ja sitten kun mietitään sitä, että kun tosiaan on tuo yli 11 miljoonaa käyttäjää, niin sehän ei ole ihan helppo operaatio sitten, miten toimitaan. Mutta tosiaan nyt se, mitä on tapahtumassa, niin me yhdistämme taustalla meidän järjestelmiä kovaa vauhtia parhaillaan ja meillä on aika kunnianhimoinen suunnitelma, että heti tuossa ensi vuoden alkupuolella, tammikuun loppupuolella, niin ollaan tarkoitus tehdä aika isojakin muutoksia tähän meidän toimintaan. Ja se, mitä niin kuin tapahtuu, niin kyllä me ollaan sitä arvioitu hyvin vahvasti ja mietitty, että miten toi
brändäys tapahtuu ja siitä syystä ollaankin sitten menty siihen, että tuolla ensi vuoden alussa niin Vipsin käyttäjillä, kuluttajilla, niin tuo applikaatio tuntuu ja näkyy edelleen täsmälleen samanlaisena kuin se on ollut aikaisemminkin. Eli se on heidän osaltaan tuolla Norjassa niin näillä oransseilla väreillä ja niin kuin näkyy, niin maksun hyväksymiset tapahtuu tämmöisellä oranssilta maksan nappulalla ja näin poispäin. Eli sovellus käytännössä niin toki pitää uusia ominaisuuksia sisällään, mutta ulkoinen ilme, tämän brändin mukainen ilme pysyy Norjassa edelleen oranssina. Ja sitten kun mennään asiaan tuonne Tanskaan ja tänne Suomeen, niin MobilePay näkyy samannäköisenä kuin se edelleen pienillä visuaalisilla muutoksilla ja muilla, mutta semmoiset peruselementit tästä meidän toiminnasta säilyy. Eli MobilePay brändinä säilyy täsmälleen samana täällä Suomessa ja Tanskassa ja Vipsi tosiaan sitten jatkossa tuolla Norjan puolella. Eli ollaan pyritty löytämään se vaihtoehto, joka niin kuin tuntuu kuluttajille ja käyttäjille kaikista niin kuin kotoiselta. Ja tämä muutos tosiaan tulee tapahtumaan ensi vuoden alussa, ja se miten se käytännössä tulee niin kuin käyttäjille näkymään, niin eräänä aamuna tuolla ensi vuoden puolella niin käyttäjille, kun he ottaa MobilePayn tai avaavat, niin siinä kohtaa sovellus kertoo heille, että nyt on uusi päivitys olemassa ja se tulee asentaa. Ja käytännössä se on tämmöinen pakotettu päivitys, joka sitten tuo nämä uudet ominaisuudet tähän sovellukseen tarjolle. Se mitä tapahtuu sitten, kun katsotaan tänne yrityspuolelle ja tekemiseen, niin me myös yhdistetään tätä toimintaa. Meillä tietyt palvelut jatkaa edelleen niin kuin vanhojen MobilePay-ympäristöjen päällä ja niitä tullaan tukemaan jatkossakin, mutta tämä meidän uusi ympäristö sitten tulee tarjoamaan aika paljon uusia ominaisuuksia ja ehkä se suurin eroavaisuus ja syy, minkä takia MobilePayn ja Vipsin yhdistymisessä päädyttiin sitten tähän Vipsin tekniseen ympäristöön, on se, että siellä meillä on yksi tavallaan rajapinta, jonka takana on sitten useita ominaisuuksia. Eli siellä on oikeasti yhdistetty niin fyysisen maailman kuin verkkomaailman niin kuin toiminnallisuudet. Ja nyt ne on saman kanavan takana. Ja sieltä pystytään toimimaan. Ja käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että mikäli kauppiaalla on niin kuin palveluita molemmissa ympäristöissä, niin pystytään helposti sitten operoimaan. Esimerkiksi applikaatiota ja kivijalkamyymälää voidaan yhdistää toisiinsa. Ja näistä tosiaan, niin kuin oli puhetta, niin on sitten tarkoitus tarkemmalla tasolla pureutua seuraavissa seminaareissa, että mitä meidän tuotteita tuolla on teknisesti ja vähän niin kuin ominaisuuksiensa puolesta paremmin avata. Eli tässä nyt tämän seminaaripuhelun aikana niin on tarkoitus tosiaan se, että kerrotaan niin kuin ylätasolla, mitä tuolla on tulossa. Mutta en malttanut olla hieman tähän ottamatta mukaan asioita, jotka tulee. Eli ihan pienen teaserin tulevasta ajattelin kertoa. Eli nyt kun puhutaan näistä meidän ominaisuuksista, niin yksi olennaisimpia, mitä me halutaan tuoda, on toiminnallisuus, jota kutsutaan nimellä login, ja se mahdollistaa sen, että voidaan kuluttajatietoa jakaa kauppiaan suuntaan niiltä osin, kun kyseisessä kontekstissa on sitten tarvetta. Ja tosiaan jatkossa käyttäjille tulee MobilePay-sovelluksen henkilökohtainen QR-koodi, josta voidaan niin kuin tietoa antaa eteenpäin. Ja se myös toimii sitten toiseen suuntaan, eli esimerkiksi fyysisessä kaupassa voidaan lukea kaupassa kuluttajan toimesta QR-koodia ja sitten sitä kautta saadaan ne henkilön tiedot. Ja tosiaan tässä nyt vielä yhteenvetona hieman sitä, että miten tuossa tiedon jakamisessa tulee, eli kun käyttäjiä on tunnistettu siellä kaupassa, niin meillä on tosiaan MobilePayllähän on kuluttajasta varmennetut tiedot, jotka väestörekisteri ja muiden tietolähteiden kautta, ja tällä tavalla me saadaan sitten realistista ja oikeaoppista tietoa jaettavaksi sinne kaupan suuntaan, esimerkiksi kanta-asiakasohjelmaan liittymiseen ja mahdollisiin muihin etuuksiin, mitä sitten kauppa haluaa tarjota.
Ja siinä yhteydessä niin toki me halutaan antaa mahdollisimman paljon myös valtaa sille kuluttajalle, eli sitähän ei kukaan halua, että omat tiedot jotenkin hassusti joutuu itsensä tietämättä jonnekin ympäristöön, vaan aina joka tapauksessa niin kuluttaja itse voi vahvistaa, että mitä tietoja hän on kauppaan jakamassa. Ja myöskin nuo digitaaliset kuitit on tulossa sitten mukaan MobilePayhin ja niistä sitten kerrotaan tarkemmin tosiaan tuonnempana. Ja sitten myös se, mitä me tullaan lanseeraamaan, niin on kauppojen tuomat etuudet kuluttajille. Ja tosiaan meillä on nyt alkanut jo tuolla Norjan puolella pilotti useamman kaupan kanssa. Ja tämä tarkoittaa sitä, että ympäristöissä, joihin kuluttaja on antanut sitoumuksensa ja mahdollisuuden, että voida omaa tietojansa jakaa, niin näiden kauppojen sitten etuja pystytään tuomaan helposti tuonne sitten MobilePay-sovellukseen siihen maksamisen yhteyteen. Eli esimerkiksi alennusprosentteja voidaan niin kuin, jakaa, tai sitten mikä on ollut hyvin suosittua, niin on tämmöisiä niin kuin, kuponki on ehkä semmoinen niin kuin etuus, mikä niin kuin terminä sopii tähän, eli tarjotaan joku lisäalennus, lisätuote, ja se pystytään sitten helposti yhdellä maksuprosessilla niin hyväksymään sitten tuolla kaupassa. Ja mikä on sitten meidän Vips MobilePayn niin visio, niin meidän tavoite on tosiaan saada World Most Loved Wallet replacing hassle with dazzle for all. Mitenkäs Merlin, sinä noin kuopiolaisena niin tämän kertaisit? No kyllä se savon kielellä menisi varmaankin jotenkin, että muoliman pietyin kukkero, joka kääntää häsläyksen häikkäykseksi kaikille. Jotenkin noin, mutta tämmöistä tavoitellaan. Joo, siinä tyhjentävä esittely Kristolta ja kiva nähdä, että siellä on niin paljon herralla intoa, että ei malttanut olla kertomatta ehkä osasta meidän uutuuksista tässä näin. Ja painotan vielä sitä, että tosiaankin tämä oli vasta tämä webinaariosuutemme ensimmäinen osa ja niissä seuraavissa webinaareissa sitten perehdytään enemmän just nimenomaan näihin meidän tuotteisiin ja uutuuksiin ja mennään sinne pintaa syvemmälle ehkä. Ja mahdollisuus tosiaankin saada tämä webinaari sitten jälkikäteen tallenteena. Halutaan kertoa tietysti meidän yrityksestä ja meidän palveluista mahdollisimman paljon, jotenka voitte lähettää meille vaikka sähköpostilla tai ihan puhelimella soittamalla tai mikä on vaan se oma preferred method, niin kysymyksiä tulemaan. Mutta tässä vaiheessa me oikeastaan kiitetään teitä mielenkiinnosta ja ajasta ja toivotetaan oikein mukavaa torstaipäivän jatkoa. Kiitoksia kaikille. Kiitos. Mukavaa päivän jatkoa.